Niin, Matikka toimii taas. En tiedä sitten täysin sata varmasti mikä vika siinä oli. Mä tuon letkuun. Teetä tein siihen uuden. Se oikein polttoaineen letkua siinä lukee ainakin puelle kyljessä. Oli muuten konsti ottaa pois tuolta se. Ei pääse meneen noista väleistä. Saati sitten tuokaa putki. Se piti ottaa kiinnikkeet irti ja tuolla jäähyttä ja flektin välisestä käännellä ennen kuin se sai tulee ulos sieltä. Mä myös nämä karat otin tuolta pois. Mulla oli sieltä aikaisemmin, kun olin laittanut tämän kaasukaran kiinni, niin siitä, siellä on semmoinen jousi siinä kaasuakselin ja sen karan välissä, mikä pitää sen karan siellä pesässä pohjassahan, niin se oli se jousi mulla tippunut tuonne pumpun pohjalle. Kalastelin se sieltä ja pistin paikalle ja samalla laitoin siihen pitemmän tapin ja parit kutistesukat siihen päälle, niin se on herkkä ja toimii niin kuin pitääkin. Se oli ennen semmonen, että siinä oli heti sentin verran melkein klappia, kun se hahaloo siellä väliä, missä he tappi liikkuu. Ja nyt kun ne on pooreilla nuo vivut, niin mä laitoin ne tarkoituksella, että se on niin kuin kaasu vähän liian pienellä ja sammutin, että se menee varmasti päälle. Ettei käy semmoista tilannetta, ettei saa sammuhun ja kaasuakseli on 4000 kierroksen kohdalla. Esimerkiksi käy Exodus hyvin äkkiä, niin ne värkkäsi sieltä kohille. Ottaa suutinputket irti ja startataan ja katsoa, että loppuuko polttoaineen tuloa silloin, kun lyö sammutinta päälle ja sen sellaista. Kyllä niitä sitten saa kääntää takaisinpäin reilusti. Ne oli mulla hyvästikin siellä niin kuin liikaa. Liian pienellä kaasua ja liian suurella sammutin. Sitten nyt kun mulla ei ollut enää sitä klappia, niin mun piti säätää tyhjä käyntiä. Pitää nyt vielä katsoa tuo maksimikierrokset, että onko se kohdallaan vai pitääkö mun vielä kääntää sitä karaa tai tuota kooria tuossa, että vipu menee enemmän tänne ja vähemmän tuonne. Ainakin tää sammutin, mä en tiedä, kuuluuko se olla noin. No sehän syöttyä säätää tuosta sammuttimesta. Mitä enemmän niin kuin sammuti on pois päältä, ei se enemmän se saa ruokaa, mutta jos mä nyt känä. Mä en tiedä, kyllä voi olla ihan sopivalla ruoalla. Mä muistan, että se on jo nytkin semmonen, että jos sitä joku kaasupohja saa edes perässä vejättää, niin ainakin lämmöt nousi silloin. Tai tuntui nousevaa silloin, kun mä äestin tällä tiedä. Mä nyt ruutasin crackliinia joka paikkaa näkee, vuotaako se. Vuotaako se mistään? Mihän mä nyt sen crackliinin laitoin? No. En sitten tiedä mikä siinä. Olisiko se ollut, että se teräskudosputket, siinä oli reikä ja se vuoti ilmaa sinne sisälle, niin joo, pitää kahtua, ettei tää ota oikein hirviästi liikaa jenkaa. Mitähän tämmönen motti kestää, jonkun 2400 olisiko hyvä kierrokset tää. Olisikohan 2200 vakio. 2165 ulosotto pyörii 540. En tiedä, pitäisikö tuota tyhjäkääntiä vielä vähän nostaa.
Se ennen oli sillä Välieläkaralla, niin se oli semmonen juonittele, että se oli 800-1200, riippuu miten poliinta painaa. Jos teki tällä lailla, että antoi sen pompata noin, niin se tippui heti reilusti. Nyt se pysyy siinä joku 850. Vähän kunnon vaijerimittari. Joo! Nytpäs siinä ei pitäisi enää olla, että se kaasukara on nyt kunnossa. Toivotaan, että ne mun kutistesukkapatentit siellä pitää. Kun siellä on vaan 2 milliä se, tai 2,5 milliä köhän se oli se tapin paksuus, jonka ympärille mä sitä laitoin, niin niin, mä ajattelin aluksi tämmöstä Bracklin purkista, nää se on semmoista hyvää paksumpaa peltiä, mitä jossakin limonaditölkissä, niin tuo hyvää simmiä, jos tarvitte. Ajattelin, että tommosta olisi laittaa, mutta en mä ikään saa sitä niin tiukalle putkelle pyöritettyä, että se saisi sinne sopiin. Niin. No, sen näkee sitten. Joo, jos nyt olisi niin, että mulla tuo lämpömittari toimii ja pumppu toimii ja lämmityslaite toimii, niin enääpä mulla ei ole enää kuin tää polttoainemittari. Ja sehän on homma niin, että mun pitää ottaa tää lattia irti. Eli niinku tämä osa, mistä nämä polkimet menee läpi, että saa se anturi otettua tuota tankista nostettua pois. Ei sitten tiiä. Se oli Taavetissa oli vähän samaa vikaa. Tai Taavetissa se oli silleen, että se näytti puolesta välistä täyteen tankkiin, mutta ei puolen tankkiin alle. Se saman tien meni täysin tyhjälle, kun se meni tuota niin sinne se viisari. Tätä säätää on taas, että se ei nouse kuin puolesta tai tyhjästä puolehen väliin. Ja nyt se ainakin näyttää siltä, se oli täydellä tankilla tuossa puolessa välissä, kun mä oon tällä pääpunaisena lanannut ja pyörittänyt lietesevootinta ja näin, niin nyt se on tuon verran tippunut, että en se tiedä, onko se kuinka tuota niin tarkka. Tiiä sitten tässä, mä luulen, että se on ollut tuossa. Niin, töötti tässä ei toimi. No, se nyt ei ole mikään kovin kiireinen vikaa korjata, mutta se oli tuo sammutin, minkä mä nyt virittelin tähän. Tämä silloin limsapullon korkista ja sokeripalaliittimestä ja rautalangasta. Niin, mä luulen, että se kuuluisi tulla tästä näin semmonen sieni tatti, mitä vetää. En sitten tiedä, mimmonen. Tämä voi olla, että se kannattaa siihen siirtää. Eipä se tuossa ole eesa, mutta no, täytyy olla niin kauan, kun se kestää tuo rautalanka, ennen kuin se katkiaa. Niin ja nyt tämä on tämmönen, että kun mä vejän tuo sammutin vivun tuota tappia vasten, se ei sammu enää se. Ennen sammuen, eli tuossahan on niinku, en tiedä onko se pakkosyöttö vai joku ajoituksen myöhätys. Mutta ei saa ainakaan kaasuhun vastaa. En tiedä lähteekö sitten käyntiin, mutta jos mä nyt veijän tuon niin pohon, että tuo tattikin menee, niin silloin se kyllä sammuu. Ja joo, kyllä se vuotaa sitä jäähytinnestä, että joku tuolla katolla nytkin on tippunut tuon verran. Mut se tulee tuosta noin se aikaisemmin, kun se lälläriantenni tai radioantennin reikä vuosi, se vuosi tuosta kohdasta. Nyt tämä on ihan kuiva, eli se vuotaa tänne, tämän muovin päälle vaan. Ja kun se tulee, joo, näkee kun viheriä tippa. Mä luulen, että se on vaan ne letkut, mitkä tulee siihen karoihin, niin
mikä siellä vuotaa. No, mä ajattelin, että mäpä rupiaan hurjaksa. Laitaan sinne toi katoa sisälle uudet letkut. No sehän oli saippuakin halavempaa. Mä ostin tuommoista letkua parin metrin pätkää, jospa se riittäisi, saa nähdä. No, käy hakee sitten lisää ja heti kunnolla noita premium klemmareita. Voisi niitä laittaa heti aina kaksi yhteen nippaan, ne on heti näin pitkät ne, mihin ne tulee samalla lailla kuin mä tässä tein. Että se ei vuoja vettä eikä ilmaa. Mutta joo. Tiedä, onkohan tää liian kirjällä. Eihän siinä muuta, että vesipumppu. Ei ole niin pitkäikäinen mitä kirjämällä tää remmiusta. Ehkä vähän sen löyhätä. Mikähän se nyt on se? Oliko se joku 3 senttiä? Tai näin, en tiedä, onks tuo. Ja vähän tuntuu Timmin näpiitä. Kaverin 502 saa, niin laitettiin heti, että se ei varmana luista. No siitähän meni vesipumppu parissa tunnissa sitten sen jäljestä. Näitä kans kahtelin näitä laturin sähköjohtoja, että niihin voisi ehkä vähätä, että ne ei ole tommosia teräviä reunoja vasten tärise. Tuonne mä jo laitoinkin vähän lisää eristettä, kun oli jo tuo teippi kulunut puhki. Puhki tuosta välistä. Joo, nytpä he taas tuntuu toistaiseksi pelittävä oikein mainiosti. Ja ihme, kyllä nestekki tuntuu kiertävä heti niin kovalla paineella, että vuotaa läpi. Onko vähän tympiä ottaa tuo katto auki? No. Tympiä nuo 4 pulttia ja sitten tuolta nuo ristipääruuvit ottaa irti. Sittenkin se on aikamoinen vänkääminen sen kanssa. Mutta joo, tämäpäs nyt tuntuu olevan hyvä. Pitää koittaa nyt, kun sen saa kunnolla lämpimäksi, että onko ne maksimikierrokset mieluisat vai pitääkö mun vähän tuota säätää pitemmälle. Siitä kans mun vivut, ne ei oo samanlaiset. Ja ne ei käy kuin yksin päin. Mä kauan aikaa mietin, miten päin ne tulee. Ja. Että miten päin nuo tulee? Ne oli muistaakseni niin, että se tämä vipu oli tässä ylempänä. Ja sitähän ei saanut sitten mitenkään mitään tässä säätöihin. Ja justi niinku tuo palautinjousi, se painaa tuo koukku tuossa, se painaa tuosta kohdasta. Kun tämän kääntää ympäri, se menee tuonne rakoohon oikein heti, kun se olisi tarkoitettu siellä olevaksi. Ja justiin se, jos tämä vipu on sitten tässä, niin se menee tämä koukku tuohon tuo ylempähän kolohon, niin kuin se olisi siihen tarkoitettu. Mutta ei kyllä se noin kuuluu olla. Tai ainakin mitä mä lunttasin netistä kuvia, mitä harvoja tästä pumpusta löytyi. No, taas päästään VA-pumpulle. En tiedä, jos pitäisi valita, että ottaisiko tää Bossin VA vai Stadyneen. Ja siinä on kyllä kova paikkaa valittavasta, kumpi on parempi. Tästä ainakin pystyy syöttyä säätämään, että sitä VA-sta, tai sitä siitä saatana dyneestä, niin siitä ei kovin helpolla kuulemma saa syöttyä. Ja jos saa, tai mitä sitä saa, niin se on tyhjän verta. Mähän meillä metsossa käsistä sitä ahtopainealasta syötössä karaa, niin mä, että se liikkuu niin paljon kuin se pääsee ja vielä vähän yli, niin. Sehän sai sillä toimi.
Joo. Tässä olisi tässä tuhtikärryssä, että se meidän uusimmassa tulokkaassa. Mä tein siihen komian paikkamaalauksen, kun siinä oli sitä valakosta maalia. Mä koitin jokaista punaista maalia. Eihän mikään oikea sävyyn, varsinkaan tämmöisessä vähän haalistuneessa. Mutta joo, tässäkin olisi nyt... Tämä on tämä perälaita vähän vääntynyt, että tätä ei saa muuta kuin väkistä ja hakkaamalla, kun nytkin jo lähti nämä maalit pois. Onko tosi, että tässäkään ei ole pohoja maalia käytetty? Kaiken ne on halapuuttanut. Tällä kun vähän jotakin happorehua kävisi viemässä. No, ajateltiin, että ottaa Fiatista lyö pienemmän ryömintävaihteen ja lankuu tästä välistä ja pussaa pikkaseen sille, että jos se taittuisi sillä kohille. Sekin tuli uusi tappi laitettua. Harvoin näitä laitalukkoja tarvii korjata, mutta sitä sai. Ja joo, mäpäs tässä on leperpestu. Mä oon tässä nyt parisen päivää värkännyt tuo natiikan kanssa. Ja nyt se onneksi lähti vielä käymään, että se jää nähtäväksi, pysyykö se käynnissä vai käykö se taas niin kauan, että justiin tohtii lähtiä johonkin töihin ja sitten se tulee exodus jälleen. Sain muuten tasattua se nevaapeltot ja siitä tuli oikein hyvä. Tää nyt vielä talven jälkeen käydä sitä ehkä vähän korjaamassa, jos ne painuu ne lumeet. Mitäs muuta tähän videon täytteeksi keksittäisi? Tuli otettua veneen vesiltä ja penta pois. Se on nyt mulla välipitkäaikaisesti tässä ruuvipenkissä, kunnes se rupeaa ärsyttämään niin paljon, että mä teen sille jonkun pukiin, mihin sen voi laittaa aina talavisäilöön. Tässäkin niin en tiedä, onkohan se kuulostaisi, tai mä en ole mikään kaasariasiantuntija, mutta siinä vaiheessa, tai tällä ei pysty ajaa muuta kuin niin, että se, oliko se karaa vai neula vai mikä se möbeli, mikä täällä liikkuu, niin se nousee puolehen väliin, niin se toimii. Pikkasenkaan enemmän, niin se sammuu. Tai eiköhän se ole liian pieni suutin vieläkin. Mähän siihen laitoin isomman. Mutta tuntuu, että vieläkin pitää isompaa laittaa. Ei sillä, että voimaa haluaisi lisää, vaan sillä, ettei tätä leivota liian pienellä seoksella. Jaa. Sitäkin mä tähän tuumasin, että kun, no, nyt mulla on sä polkupyörän, mikä osa tämä on, ja vielä sarvesta puolikas ja polkupyörää, vaihekeppi, kolmella vaihteella. Ajattelin, että jos vähän jatkosoveltaisi ja laittaisi tähän semmoiseen, mikä 7-vaihteinen, 27-vaihteinen, mikä tämä on, mistä saa pyöritettyä tähän kiinni, niin se olisi ehkä vähän ergonomisempi. En tiedä, pitäisikö tämä, mun mielestä, onko tämä niin kuin väärällä puolella, kun tämä on tällä niin kuin vasemmalla puolella moottoria, tämä kahava. En mä ainakaan osaa vasemmalla kädellä ajaa ollenkaan, mä oikealla kädellä ajaa sille käsi aivan mutkalla. Niin, mietin vähän, että no, kaasari on jo valmiina täällä, niin pitäisikö ottaa nämä irti ja tehdä uusi tämmönen samanlainen, mikä kääntyy pystöhön, ettei tuu exodus, kun se kolahtaa kiveen ja tämä pukkaa ranteen poikki. Niin. No, se pitää tuosta tehdä peilikuvaa kopio tälle puolelle ja vähän ehkä tuohon nuin, ja en tiedä, se voisi olla ehkä
inaasen pitempi. Niin, niin. Ja justiin semmoisella, kun semmoinen mopokaasukahavahan nyt äkki ajattelee, että se olisi kivaa, mutta ei se niin veneessä, kun siinä käännetään kierrokset siihen, mikä on sopivat ja annetaan olla siinä, se ei ole semmoinen jarrua kaasua, niin kuin normaalissa ajopelissä. Niin, niin. Sitä mopojonneille, niin en ole aivan sataa varmaa, mutta mä luin netissä, että se olisi 80 pytty, että siinä on kuule sitä ytyä. Vielä kun värkkäisi kauhean paisari siihen kylkeen, niin mä en tiedä, mun mielestä se tulee tästä se pakoputki. En sitten tiedä, onko siinä jonkunlaista että mistähän se tulee se putki, kun täällä on näitä reikiä. Näisähän veen alle varmaan siksi menee, että se vaimentas, onkohan se tuosta noin. Ja kun tässäkin on niinku tämä, mikä vede ottaa, kun tämä pyörii, että se pumppaisi painetta tuonne. Mä ymmärsin jotain, että tämä olisi vesijäähytetty pakosarja tai jotain. Kun tässähän ei ole. Se on ilmajähytteinen tämä pytty. Pytty, niin en tiedä. Onko se muuta kuin vaan nipsnapsboksia. Lyö jonkun lätkään tuohon ja sitten lyö semmoisen kauhean mustekalahirviön, mikä tulee ja kiertää. Kauhan raktoriläppä sinne päähän. No ei kyllä se veenalle paras, olisi putken päin aina laittaa. En tiedä, ne on mystisiä nämä perämoottorit. Sekin on, kun tästä saisi virraan. Siellä on tuommoinen vanahan malli. Töpseli, Nuffisakin oli tämmönen töpseli, niin, mistä saa varmaan jonkun 12 volttia. Oho, sieltä on pikaliimaukset, pettänyt. Niin, se on monesti se veneen vettä täynnä, niin ajattelin, että siihen kun löisi pilssipumpun tuohon kiinni, mutta on vähän tympiä, kun pitäisi ajaa. En tiedä, jos tuo murtopultti sokaan nyppäis aina pois silloin, kun venettä pitäisi tyhjää, saisiko sitä vaan generaattorina piettyä. Että joo, nyt on höpötetty sopivasti videon täytettä. Mä varmaan seuraavaksi kerta se vuotaa se lämmityslaiteputki enenemään tahtiin, niin se on varmaan kiireellisiä hommat osa natiikassa, ennen kuin se poksahtaa sieltä ja tulee 80-asteista vettä silmähän, niin se voi olla, että se kannattaa ennen sitä laittaa kondikseen. En sitten tiedä, olisiko tässä vanhassa putkessa vikaa. No, tämä nyt oli se moottorin kyljessä, että mä oon ehkä vähän kovettuneempia kuin ne muut, mutta no kyllä se vielä ihmeen hyvin, vai onko tämä se kylmempi puolipää. Joo, tämä oikein näkee, kun se rupeaa halakeilemaan. Voi olla viisaampi vaan laittaa uutta letkua. Kerta sitä on ostettu ja se ei maksa mitään. 2 metriä. Olisiko se ollut 10? En tiedä. Jotain sitä luokkaa tai alle. Mutta joo, ei kai siinä. Ihmetellä.